Näin otat käyttöön Maxivision TV-palvelun ja Digiboxin. Varmista aluksi, että kotonasi on toimiva nettiliittymä. Maxivision TV-palvelu toimii kaikissa nettiliittymissä. Myyntipakkauksesta löytyy kaikki tarvittava asennusta varten. Ensimmäisenä aseta pakkauksessa mukana tulevat paristot Digiboxin kaukosäätimeen. Sen jälkeen liitä Ethernet eli nettijohto Digiboxista omaan nettilaitteeseesi eli reitittimeen tai modeemiin. Seuraavaksi HDMI-kaapeli kytketään Digiboxista television HDMI-porttiin. Lopuksi liitä Digiboxiin virtajohto, kiinnitä se seinään virtapistokkeeseen ja käynnistä televisio sen omalla kaukosäätimellä. Valitse kytkentöjen jälkeen televisiosi kaukosäätimestä oikea HDMI-yhteys painamalla Source-näppäintä ja käynnistä Digiboxi sen omalla kaukosäätimellä. Kun yhteys on muodostettu, Digiboxiin syttyy vihreä valo. Tämän jälkeen TV-ruudulle ilmestyy Maxivisionin logo ja kanavien automaattinen asennus alkaa. Asennus kestää noin 1-2 minuuttia, jonka jälkeen televisioon aukeaa Yle 1-kanava. Tämän jälkeen television katselu voi alkaa ja voit selata TV-kanavia Digiboxin kaukosäädintä käyttäen. TV:n asetuksia säädät edelleen television omalla kaukosäätimellä. Nyt kaikki on valmista. Mukavia katseluhetkiä. Voit hankkia lisää kanavapaketteja ja esimerkiksi kätevän tallennuspalvelun kirjautumalla Maxivisionin palvelukeskukseen asiakastunnuksillasi osoitteessa oma.maxivision.fi.